Morjes, morjes, mä oon Tom P16 ja kerron tässä koska on seuraava video tulossa, tai siis niinku eka YouTubehen. Mä ajattelin tehdä ensimmäisen videon tuohon 29. päivän, mutta siis se on perjantai vai no viimeistään huhtikuussa. Laittakaa ihan kommentteihin tai ehdotuksia, että mitä kodia haluatte, paitsi Vavi eli World of Waria, mikä onkaan, tai BO2, niitä kahta ei voi olla. Muuten BO1, Code 4, MV2, MV3, niitä voi olla. Eli voin tehdä video mun YouTube-channelille, niin voitte käydä kattoo. Joo. Voin kertoa tässä vähän samalla tästä, että no ei oo kerrottavaa, mutta no ei tuo kepää, mutta voin tehdä ensimmäisen videon. Laittakaa tähän ehdotuksia, että mitä haluatte. Voin aloittaa vaikka Code 4, joko mappisin randomisti, että niin teen jonkun niistä. Varmaan Code 4 Code 4 tuon painottaa mun kaikki videot, muut tulee MV3 ja MV2 ja BO1 nyt ei tuu kuin muutamia, ihan mä en pelaa paljon. Ei oo mikään kovin hyvä peli, mutta käykää katsomassa mun YouTube-channelilla tämä video. Ja laittakaa mitä haluatte. Morjes morjes. Tää oli tässä. Moro.